Morjesta! Tässä videossa me tehdään slime-haaste. Hauskaahan tässä on se, että kumpikaan meistä ei ole ikinä ennen tehnyt slimea, joten nyt katsotaan, että onnistuuko jompikumpi tai että kumpi suoriutuu vähemmän huonosti. Näin. Mun on heti myönnettävä, mä en oo koskaan edes googlannut, mitä tähän tarvitaan. Onneksi meillä on tässä kaikki tarvittava toivottavasti. Mä olen erityisen kiinnostunut näistä glittereistä. Mutta ei se sun slime pelkästään siitä Niin, rakennu. ei niin. Anteeksi, mutta mitä tää siis on? Se on shampoota. Tietenkin. Ja Sitten on perunajauhoa. Sitten on piilolinssinestettä, partavaahtoa, sitten on parelleja niinku visuaalista efektejä varten, joo. Sitten on näitä väriaine, joo, elintarvikeväriä, ja sitten on vettä. Mun on nyt kyllä pakko aloittaa tää googlaamalla vähän, että mitä ei, ihmettä mä en halua, että mä googlaan vielä. Tätä tarvii varmaan sen verran nyt alkujaankin, että kuinka paljon mä haluan sitä slimeä. Vai slimiin? Onko se slime vai slime? En minä tiedä, mutta mä nyt heti tommosen suomenkielisen version slime. Aa. Onks tää niinku siis... Se ei oo avattu kuule vielä, että sä voit just näin. Justiin näin. Googlan paras slime-resepti. Mutta mikä parasta, niin tää on askarteluhaaste. Siis mä vaan googlaan tän koko haasteen. En tiedä minkä mä näistä haluan. Ja minähän tunnetusti on just semmonen ihminen, että mä en hirveästi ohjeita kattele. Mä katso. Myös keittiössä mä yleensä käytän enemmän maalaisjärkeä, mutta se on sitä aivan asia erikseen, että mitä jälkeen mä saan aikaiseksi. Niin tää on mun mielestä ihan sikahauskaa. Mä löysin ehkä hyvää. Saisinko shampoota, kiitos? Tää sanoo joku 400 millilitraa. Tässä pullossa on 400 millilitraa. Mä teen nyt vähän pienemmän annoksen. Mä päätin kanssa, että mä en oikein seuraa nyt näitä reseptejä, koska musta tuntuu, että se ei onnistuisi kuitenkaan. Hei. Mulla on liikaa tätä vettä täällä. Mä en ymmärrä tästä mitään. Toi olisi ollut niinku fiksu määrä. Mä laitan vaan tätä kaikkea, koska mä uskon, että se toimii. Mitä se on? Partavaahtoa. Osaa käyttää sitä partavaa. No anteeksi, mutta en oo ikinä ollut partaa. Tää ei... Kutoks sun hyvälle? Mä olin just sanomassa, että tää ei kauhean hyvällä. Mä luulen, että kyllä tää tästä. Musta tuntuu, että tää piilolissineste on nyt se, joka tekee tästä. Oikeesti mitä jos mä en onnistu ja mä oon käyttänyt nää kaikki ainekset? Mä haluun onnistua tässä. Koska eihän tää nyt kyllä niinku... Laitetaan tätä. No joo, sulla on kyllä aika litkua. Tätä varmaan pitää sekoittaa tosi kauan. Ai niin. Ehkä se on vaan siksi tällaista litkua. Ois pitänyt katsoa ohjeet. No ei se kyllä mua auttanut. Tekniikka ei varmaan ole just se, että nämä kaikki toimii yhdessä. Vaan että tää toimii tän kanssa koska jotain. Koska tämähän on siis kemiaa. Mä oon lukenut pitkän kemia. Okei, mulla on nyt tämmönen kokkausasento. Hei, tervetuloa tähän kokkiohjelmaan. Tänään ruokalistalta löytyy Slime. Mähän tunnetusti haluan aina onnistua siis kuitenkin. ja mä voittaa. Ja sä voit. Mä haluan vaan onnistua tässä omassa jutussa. Tää rupeaa nyt ehkä vähän niinku sakeistua. Joo, tää on munkin. Yes! Tää on tässä vielä pitkä matka. Tää on ihan kuin leipois. Ihanaa. Mä haluan kyllä jotain väriä tänne, koska mä alan tylsistyä. Mun kemian tunneista on 100 vuotta. No sulla on jo paljon tiiviimpää kuin mulla. Niin, tää on kyllä hyvän näköistä, mutta tää on vähän niinku kermavaahdon näköistä. Ai että mä rakastan kermavaahtoa. Tää näyttää nyt tältä. Tää ei oo mitenkään kauhean paksua, eikä tää kyllä yhtään niinku slimea. Mun pitäis löytää nyt joku aine, mikä tästä tekee sellaisen kiinteämmän. Joo. Tuntuu, että lisää liimaa on se, mitä tää tarvii. Tää on muuten tosi ärsyttävää sekoittaa tällä puutikulla. Tää ei irtoa tästä. Siis tää on vähän niinku vanukasta. Tää on sellaista rakkaa. Ollaan jo paljon lähempänä sitä, mitä tässä haetaan, mutta ei tää oos vielä sitä, mitä haetaan. Tiedän, mitä tonne pitäisi laittaa. Mä tiedän, että se perunajauho ei ole nyt se ratkaisu, mutta me kokeillaan sitä.
Mä tiedän tasan tarkkaan mitä mä teen. Lapsiystävällinen resepti. Vitsi kun mä en ois täyttänyt tota mun toista. Sullahan on Hei, tää se on vielä. mulla käytössä. Rappo. Mä en jossain kirurgisella osastolla. Okei, eli tilanne on se, että mä retkahdin katsomaan ohjeita. Onks täällä ketään, joka osaa sitä slime? Hei, te siellä! Tekeeks kukaan teistä slime? Mielestäni tämä ei näytä oikealta tuotteelta. Okei, hei, mä poistun nyt hetkeksi. Mistä sä löysit tommosen? Miten menee? Ja jees. Kolmas kulma. Kolmas kulha pyöri pois. Okei, eli Mikä sun ongelma on? Mitä sä haluut? sen mä oon lukenut tai jotain kuullut jostain, että slime keksittiin joskus siis monta kymmentä vuotta sitten. Jassu! Tuokko paperia myös? Tadaa! Hyvä. Sä luit mun ajatukset. Mä luulen, että mä onnistun tässä just. Oikeesti. Joo. Näin. Mitä ihmettä sä teit? Jep! Mitä sä teit? Ihana. Täältä puuttuu jotain. Tää ei oo sellaista kuin siinä videolla äsken. Hei, mä oon oikeesti ihan tässä jauhossa. Oho. Hei, nyt mun paidalle tuli sos. Oikeesti. Musta tuntuu, että joku jätää liimaa. Hei, laske videosta, kuinka monta kertaa Mara sanoi oho tai hupsis. Tää pysyy mun käsissä. Nyt mä laitan glitteriä. Oi, no niin, se meni pöydän. Hei, mä alan nyt tekemään tätä käsin. Mä siirrän näitä tavaroita nyt kauemmas ja pistän vähän. Eiks tää niinku oo slime? Tätä on kyllä kauneita muovailuahaa, mitä mä oon nähnyt. Ai sä syö! Mä meinasin just sanoa, että ihan kun sä kaataisit niitä suuhus. Tää oli himu hyvä idis. No niin näkyy nää näitten laidat. Joo, sen mitä mä tässä nyt opin on se, että nämä glitterit sun muut pitää sekoittaa tänne siinä vaiheessa, kun se on litkua. No mä oon valmis. Sun muovailuahankaa. Niin. Mun slimin. Ai niin, mulla on glitteriä! Kattokaa Jassun ilmettä tuolla takana. Eiks tää oo aika hyvä, hei? Tadaa! Me ei ehkä voida päättää, että kumpi meistä onnistui paremmin. No kommentoi sä tonne alas, että kumpi on sun mielestä hienompaa slimea. Neuvoja tonne. Hei, kiitos kun katsoit videon ja seurasit meidän epätoivoista yritystä slime-haasteen parissa. Tää oli oikeesti ihan kivaa. Tykkää meidän videosta. Ja ota Galaxy YouTube-kanava seurantaan. Me nähdään ensi maanantaina! Woo! Ei nyt tätä tippua.